Tervetuloa Kaupunki TV:n live-lähetykseen. Tänään tullaan napit edellä ja pureudutaan naisten jalkapallon ajankohtaiseen hyppiin, jatkuvaan kasvuun. Meillä on lähetyksessä vieraana entinen ammattilaisjalkapalloilija ja nykyään potkutekniikkavalmentajaksi työskentelevä Eeva-Maria Saari. Tervetuloa Eeva. Kiitos. Meillä on myös studiossa HJK naisten edustusjoukkueen pelaaja Hanna Ruohomaa. Tervetuloa. Kiitos. Ja ohjelmassa on myös luvassa pätkä AC Milanin ja Helmari-pelaaja Noora Herumin haastattelusta, joka saatiin viime viikonloppuna Stadikapissa. Ja käydään myöhemmin vielä kattoon pieni pätkä Eevan harjoituksista, jota tänään kuvailtiin Vuosaaressa. Ja kiitos vielä hei Eeva ja Hanna, että pääsitte paikalle. Kiitos kutsusta. Yes. Hei, tällä hetkellä tuntuu, että naisten jalkapallosta puhutaan aika paljon. Ja se on koko ajan enemmän esillä mediassa ja muualla. Miten se teistä nykyisenä ja entisenä naisjalkapalloilijana tuntuu? No, mun mielestä on tosi hienoa, että naisten jalkapallo on koko ajan nostanut päätään ja kehittynyt. Ja sitten näihin palkkausasioihin ja muihin tämmöiseen on puututtu, että on yritetty paljon tehdä töitä sen tasavertaistamiseksi miesten kanssa. Et kuitenkin puhutaan täysin samasta lajista, sukupuolelle ei väliä, niin on tosi hienoa, että on hyvässä haipissa ja nousussa. Miten se Hanna susta pelaajana tuntuu niin kuin arjessa ja omassa tekemisessä? No, ei tässä nyt oikein voi olla kuin tyytyväinen, että saa elää vähän tällaisessa futiskuplassa, niin kuin me ollaan puhuttu treeneissä joukkokavereiden kanssa. Et meillä on kausi käynnissä ja Suomen Cup saatiin just päätökseen ja nyt sitten tuli vielä naisten MM-kisat ja tuntuu, että siitä kuplasta ei tarvitse tullakaan nyt pois sitten vähän aikaa. Et on tosi hienoa, että joka päivä saa eri medioista lukea naisten futiksesta ja huomata tosiaankin sitä nousua. Ja kyllä se, miten sen ehkä itse on huomannut, niin jos vielä 5 vuotta sitten puhui esimerkiksi joitakin vähän tuntemattomien ihmisten kanssa naisten futiksesta ja kertoi pelaa ihan tosissaan, niin saattoi ehkä aiheuttaa vähän sellaista jopa kummastusta jossain ihmisissä. Mutta tällä hetkellä sitä ei pidetä enää mitenkään ehkä sellaisena erityisenä, että se on tosiaankin se sama laji, mitä miehet pelaa. Mites teillä, te olette molemmat pelannut Jenkeissä myös yliopistosarjaa, niin millä tavalla esimerkiksi ero, te olette myös pelannut Suomessa, Eeva, olette pelannut Ruotsissa kanssa, niin miten esimerkiksi niin se ero Yhdysvaltain jalkapallon niin siitä, mitä täällä Pohjoismaissa edustetaan? No, silloin kun mä menin Jenkkeihin pelaamaan, niin silloin se oli vähän niin kuin ainoa vaihtoehto naisjalkapalloille päästä niin kuin ikään kuin ammattilaistasolle. Että siellä satsattiin paljon niin kuin siihen joukkueen tekemiseen ja harjoituksiin ja kaikkeen siihen niin kuin yleiseen niin kuin ympärillä olevaan fyysiseen puoleen ja kaikkeen huoltoon ja tällaiseen niin kuin huomattavasti enemmän, mitä sit niin kuin Suomessa siinä aikana tehtiin vielä. Mutta Jenkeissä on ollut jalkapallo niin kuin naisten puolella ollut tosi iso jo pitkän aikaa ja koko ajan, niin kuin, että siellä on ensimmäiset ammattilaissarjat perustettu joskus ja sitä kautta on lähtenyt niin kuin se koko niin kuin ammattilaistoiminta oikeastaan sitten käyntiin ja sieltä aika pitkälle sieltä niin kuin yliopistojen pohjalta se on sitten jalkautunut. Minkälainen kokemus sulla oli Hanna olla tuolla yliopistosarjassa Amerikassa pelaamassa? No joo, tosiaankin se opiskelun ja futiksen yhdistäminen täyspäiväisesti, mikä se systeemi on tehty, se yliopistofutis tai yliopistourheileminen siellä niin tavallaan jollain tavalla helpoksi ja niin hieno se systeemi, että totta kai sellaista kaipaisi myös niin kuin Suomeen. Ja myös se, että millä eri tavalla siellä ehkä ajateltiin niin kuin naisurheilijoista ja naisten futiksesta ylipäätäänkin, niin on, mun mielestä se lähtee sieltä niin kuin koulutasolta, että siellä niin kuin kannustetaan ja haipataan sitä omaa koulua niin paljon ja kaikki tulee katsoa pelejä lajista riippumatta ja siellä kannustetaan ja käytävillä annetaan ylävitosia voitetun pelin jälkeen. Että se yhteisöllisyys siellä kattaa sen koko maan oikeastaan ja sen urheilun, että se on ihan niin kuin sieltä yliopistotasolta lähtee niin kuin koko ajan. Että se on ehkä se, mitä on kaivattu vielä enemmän tänne niin kuin Suomeen, että ei ehkä erotella silleen, että ne on naisten laji, miesten laji, futis tai jotain muuta, että siellä urheilu on urheilua. Miten sä Eeva näet, että Jenkeissä kuitenkin niin kuin miesten jalkapallo on vähän ehkä silleen kuitenkin vielä taka-alalla. Niin, ja naisissa on sitten ehkä silleen vielä ylempää, kun mietitään esimerkiksi Yhdysvaltain maajoukkuetta niin kuin naisissa. Niin miten sä näet, mistä sun mielestä johtuu, että niin kuin miehissä ei ole vielä noussut ihan silleen, niin mitä se on Euroopassa niin kuin miesten osalta? Mä koen, että ehkä Jenkeissä on ollut, osa syy on ollut varmaan se, että siellä on tavallaan ollut sellainen tosi vahva tilaus niin kuin naisten lajille. Ikään kuin, että siellä on niin kuin tosi vahvoja lajeja miesten urheilussa, niin kuin, että on baseball, jota naiset, että sit naiset pelaa softballia, joka on sit vähän sellaista tyttölajia kuitenkin. Niin, ja sitten niin kuin,
aiemmin ei ole ollut, niin kuin naisten jääkiekko ei ole ollut niin vahva laji, ja sitten pelata jenkkifutista, joka ei myöskään ole ihan vaan fyysisesti silleen niin vahvasti naisten laji. Mutta sitten taas jalkapallo on ollut sellainen laji, ja on sellainen laji, jossa nainen voi olla yhtä hyvä kuin mies niin teknisesti kuin taidollisesti. Et sitä kautta mä luulen, että siellä on ollut niin kun, siellä on ihan järjettömät harrastajamäärät niin kuin jalkapallossa. Ja se on ollut varmaan niin, että niillä on niin vahva semmoinen voittamisen kulttuuri myös siinä kansassa, että on varmaan halunnut niin kuin tavallaan nostaa sieltä jotain lajia, joka niin kuin on naisille semmoinen, missä naiset pääsee sitten hyvin loistaa. Että sitä kautta jotenkin mä uskon, että se kumpuaa vähän. Niin, siinä on, että niin kuin just mainitsit, että Yhdysvallat on ollut niin kuin naisten jalkapallon puolella niin kuin ihan johtava maa jo niin kuin monta kymmentä vuotta. Ja jos sanoit, että se on niin kuin aikanaan ollut ainoa melkein paikka lähteä ammattilaisena pelaamaan. Se on mielestäni mielenkiintoista, että se on ollut niin kuin tosi vahvaa jo monta vuotta siellä, mutta sitten miesten lajissa on niin kuin se oikeastaan samalla lailla monta kymmentä vuotta nyt tehty töitä, että päästäisiin edes lähelle sitä niin kuin suosiotasoa, mitä naisten laji siellä on jo pitkään niin kuin nauttinut. Mitä teidän mielestä niin kuin Yhdysvalloissa miesten jalkapalloon pitäisi ottaa niin kuin esimerkkiä naisten jalkapallossa, jossa he on paljon paremmin menestynyt? Niin. Mä luulen, että siellä on niin paljon niitä muita niin kuin kilpailullisia lajeja miehillä, joissa pystyy edetä niin kuin huippuammattilaiseksi ja tienata tosi isoja rahoja. Ja, että se on niin kuin silleen vaikea yhtälö siinä maassa. Mikä mun mielestä nyt on niin kuin hyvä tavallaan. Hyvä tai huono asia, että sinnehän siirtyy nyt tosi paljon nyt, että se houkutus siellä on kuitenkin se raha esimerkiksi ja sitten kuitenkin se media ja se tavallaan, miten ne pystyy nostamaan urheilu kuin urheilu, niin sinnehän siirtyy koko ajan nyt eurooppalaisia jalkapalloilijoita ja tällaisia huippujalkapalloilijoita, mikä on toisaalta taas huono, koska sitten se saa vähän sellaista mainetta, että sinne mennään vähän jäähdyttelee tai uran loppupuolella mennään ottaa raha tulos ja sitten jäädään niin kuin eläkkeelle. Että se on toisaalta hyvä, että sitten kun sinne siirtyy joku tämmöinen nimekäs futari, esimerkiksi no vaikka Zlatan siirtyy sinne, niin se saa mukanaan, niin kuin, mäkin olen ruvennut seuraamaan vähän enemmän, koska mä niin kuin olen seurannut Zlatania ja paljon se uran ajalla. Nyt mä rupean, kun mä seuraan sitä nytkin, niin mä näen vähän enemmän sitten sitä, että millaista siellä on. Mutta sitten se on taas huono, koska sitten jotkut voi vaan sanoa, että no joo, että mut ei pärjäisi enää Euroopassa. Että siinä on hyvät ja huonot puolensa, että kun sitten toisaalta se on saanut vähän sellaisen maineen, että siellä käydään sitten vähän vaan jäähdyttelemässä enää. Mitä teidän mielestä on semmoisia niin kuin naisten jalkapallon valttikortteja ja miksi se suosio on kasvanut ja miksi sitä kaikkien jalkapalloystävien kannattaisi seurata ihan samalla lailla kuin miestenkin jalkapalloa, että miten se niin kuin jatkuu tämä naisten futiksen kehitys? No mun mielestä niin kun koko ajan on saatu niin kuin enemmän ammattimaiseksi naisten toimintaa ja on saatu paljon, on useita niin kuin ammattilaissarjoja nykyään, missä niin kuin pystyy nainen ammattilaisen pelaamaan. Niin sitä kautta on niin kuin myös sitten tietenkin niin kuin pienten junioreiden harjoittelu tyttöpuolella on niin kuin parantunut valtavasti. Ja sitä kautta sitten taas niin pelaajat alkaa olemaan niin kuin tosi, tosi teknisesti taitavia. Ja nyt jos katsoo arvokisoja, niin siellä kyllä ne huippupelit, niin ne on ihan huikea hyvää jalkapalloa katsoa. Niin, ja sitten jos haluaa olla ajan hermolla, niin seuraa naisten futista, että totta kai se taso nousee koko ajan ihan niin kuin hurjaa tahtia. Sen on myös huomannut esimerkiksi erilaiset sponsorit ja erilaiset. Nyt tehtiin esimerkiksi Englantien liigasta tehtiin kokonaan nyt, niin kuin naisten liigasta tehtiin kokonaan niin kuin ammattilaisliiga. Et siihen halutaan panostaa koko ajan, koska siinä on huomattu se potentiaali, mitä se tuo. Naiset on tosi motivoituneita sen takia, koska me ei olla saatu vielä, me ei saada niin isoja rahoja, mitä miehet saa. Niin me ollaan tosi motivoituneita saamaan tämä naisten futiksen taso siihen. Me tehdään hirveästi hommia siihen suuntaan ja ollaan, niin kuin, ei voi sanoa, siis ei tietenkään, että miehet olisi tosissaan, mutta että se palo siihen päästä samalle tasolle tai saada se sama korvaus esimerkiksi on niin suuri, että se näkyy siinä kaikessa tekemisessä. Ja sitten naisten peli on niin kuin, mun mielestä se on tosi niin kuin, hienoa futista, kaunista futista, että se on tosi niin kuin, se on ehkä, jos me jäädään vaikka jossain tietyissä fyysisissä osa-alueissa miehiä jälkeen, niin sitten se ei kuitenkaan näy missään pelitaktisissa tai niin kuin pelin muilla osa-alueilla, että se on sitä samaa futista ja niin kuin mun mielestä niin kuin se ehkä voi erottua jopa paremmin kaikki erilaiset pelitaktiikat ja systeemit sieltä sen takia. Et siis joo, just sanoit tuossa, että totta kai on miesten pelin eroa niin kuin just sen fysiikan ja ihan niin kuin puhtaiden biologisten faktojen siis takia just. Ja sille ei tietenkään mitään voi eikä sillä se mitään haittaa, mutta mitä sä just sanoisit, olisi niin kuin osaksi nostaa jonkun asian, mitä naiset tekee ikään kuin paremmin kuin vaikka miehet, niin miespelaajat, että onko joku semmoinen, mulla tulee ainakin itselle mieleen usein niin kuin nuorissa pelaajissa, että tytöt on paljon parempi keskittyy ja oppiin kuin sitten taas nuoret pojat, niin onko joku tämmöinen?
tämmöinen juttu, että minkä sä nostaisit, että mitä kannattaa laittaa silmään? No mikä esimerkiksi mulla nyt, kun mä itse seuran vaikka naisten MM-kisoja on pistänyt silmään, niin se, että sinne ei kyllä, kun sä saat niinku kovan taklauksen, niin siinä maahan ei kyllä jäädä niinku makoilemaan. Että et, tämä on ollut ehkä sellainen niinku asia, mitä on ennenkin nostettu, mutta se on myös ihan niinku fakta, että esimerkiksi tosi monet meistä naispelaajista, me ollaan pelattu poikien kanssa nuorempana esimerkiksi sen takia, että kun pojat on fyysisesti parempia, niin sitten sä meet sinne poikien mukaan, niin sä joudut pakottaa itse epämukausalueelle tekemään vähän nopeammin, vähän paremmin, että se kehittää sua. Niin esimerkiksi sen takia, että kun mäkin olen silloin aikoinaan lukioaikoina ollut silloin poikien aamutreeneissä, niin siellä ei kauheasti, niinku, että mä en halunnut sitä niinku, tyttöleimaa, jos näin voi sanoa, mutta mä olin niinku, siellä mukana, niin jos tulee taklaus, niin ylös vaan. Niin esimerkiksi sen huomaa naisten peleissä niinku, hyvin, että vaikka sattuu, niin ylös vaan sä tiedät, että sä oot saanut siitä vaikka vapaan, niin siellä ei tarvitse jäädä niinku, niinku, kierimään siellä maassa. Ja sitten esimerkiksi se, että mun mielestä semmoinen ehkä joukkuepelaaminen, niin kuin naisten niin kuin pelissä näkyy se, että joukko on niin kuin sitoutunut siihen niin kuin tosi hyvin. Että totta kai sieltä nousee yksilöitä erilaisten niin kuin taitojen kautta esille, mutta se niin kuin näkyy siinä naisten pelaamisessa, että se on niin kuin nimenomaan joukkueella ja se joukko on sitoutunut vaikka tiettyyn pelisysteemiin. Niin se on mun mielestä tosi hieno katsoa, että miten se toimii niin kuin se joukkojen niin kuin yhdessä ja tosi päämäärätietoisesti. Niin. Tuohon lisää ihan niin kuin valmentajan näkökulmasta on myös niin kuin silleen, että kyllä naiset ja tytöt niin kuin hirveän paljon niin kuin noudattaa sitä tavallaan, että mitä valmentaja antaa ohjeistusta. Ja siellä ei tehdä niin kuin monesti silleen, että okei, että mä teen nyt vähän sinne päin. Että kun sanoit justiin tästä, niin kuin, että tytöt tai tyttöpuolella niin kuin on sellaista, että siellä noudatetaan valmentajan ohjeita, niin se pitää kyllä tosi paljon paikkansa. Että sitten munkin harjoittelussa tai tuolla mun vetämissä treeneissä, niin kyllä ne tyttöpelaajat, niin tosi tarkkaan tekee, niin kuin yrittää tehdä ne kaikki liikeradat, mitä käydään läpi ja näin. Mutta joo, te sanoitte, että nimenomaan fyysisyydessä on se, tai fyysisessä pelaamisessa on se ero. Fysiikassa tulee naisten ja miesten välillä ero, mutta yksi asia, missä sitä eroa ei välttämättä ole, on potkutekniikka. Me käytiin hei katsoa Rasmuksen kanssa esimerkiksi niin Eevon potkutekniikkareineen, mitä olit vetämässä, niin otetaan niistä pieni pätkä tähän. Mikä on, Matias, sun lempitekninen taito futiksessa? Maalinteko. Miten sä tykkäät tehdä maaleja? Mä tiedän, sä oot iso jäbä, sä teet varmaan päällä paljon maaleja. Päällä on se ehkä suosikki. Ja siinä on paras ehkä. Siinä sä oot paras, mutta tänään me ei päästä käyttämään päätä. Me puhutaan potkutekniikasta ja maalinteossa. Se on aika oleellista, että mitä eri potkutekniikoita sä pystyt käyttämään. Kyllä, monipuolinen pitää olla siinä, mitä me, tai miten kaikki potkutekniikka on niin kuin tämmönen juttu, eli ulkosyyden, sisäsyyden, jalkapöytä. Niin, ja niitä on pitänyt reenaa niin paljon, että se tulee sitten pelitilanteessa automaattisesti, sä tiedät ne kaikki eri jutut. Ja tämän takia me tultiin opiskelemaan potkutekniikkaa Vuosaaren kentälle. Meillä päästään seuraa Eeva-Maria Saaren potkutekniikkaharjoituksia. Eeva vetää täällä parit reenit tänään. Kyllä, tytöille ja pojille. Lähdetään katsomaan, millaista potkutekniikkavalmentaminen näin käytännössä on, ja jos mekin vanhat karhut vielä jotain tänään opittaisiin. Lähdetään katsomaan. Vittu, ihan hyvin lähti, mutta vähän on kyllä reenaamisen varaa. Vähän jalkaliipä. Eeva voi näyttää mulle kohta ton tukijalan, että miten se menee paremmin. Mitä on niin kuin potkutekniikka ja mitä erilaisia niin kuin peruspotkutekniikoita voisi näille niin kuin maalikoille selittää? Potkutekniikka on erilaisia palloja, mitä pelaaja pistää kentällä eteenpäin. Eli lähinnä käytännössä, jos ajatellaan, että pelaajalla on kaksi tehtävää kentällä, joko hän yrittää tehdä maalin tai sitten hän yrittää syöttää omalle pelaajalle pallon, niin siihen kaikkeen tarvii jonkunlaista potkutekniikkaa aina. Ja se on hyvin laajaa opettamista, eri syöttötapoja ja eri potkuteknisiä suorituksia. Miten sä autat pelaajaa, että hän valitsee sen oikean tekniikan sit pelitilanteessa, että erilaisen tilanteeseen erilaisen tekniikan, että se on varmaan iso osa sun valmennusta? Joo, kyllä se niinku on totta kai, mutta sit pelaaja valitsee siinä tilanteessa tehdä mitä hän tekee, mutta se on niiden liikeratojen opettamista ja vaihtoehtojen luomista sille pelaajalle ja sitten eri pelipaikoilla pelaaville pelaajille, niin sitten niitä palloja tehdään paljon, mitä siltä paikalta usein tulee ja niitä samoja tilanteita tehdään, toistetaan paljon. Varmaan menee paljon toistojen kautta, että niitä tehdään niin paljon, että sitten siellä kentällä, kun ei ole kauheasti aikaa miettiä, että se tulisi mahdollisimman automaattisesti se oikea valinta. Joo, me harjoitellaan niinku erilaisia liikeratoja, erilaisia tekniikoita ja sitten niihin niinku tehdään paljon toistoja ja sitten korjataan niitä liikeratoja. Ja
mitä sun työ sitten on niin kuin käytännössä valmennat tota, junioreita, niin tyttöjä, poikia, sit miehiä ja naisia, ihan ammattilaisia, niin mitä, miten käytännössä vaikka sun harjoitukset eroaa sen mukaan, että ketä sä valmennat? No se riippuu vähän, että ammattilaispelaajilla voi olla jotain tiettyjä pieniä nyansseja, mitä haetaan, tai voi olla erikoistilanteita esimerkiksi, tai sitten just nimenomaan pelaajilla, jotka ylipäätään on, niin kuin, että pelaa 11v11 kentällä, niin sitten usein se on hyvin pelipaikkakohtaista sitten se tekeminen, ja tehdään niin kuin siltä alueelta, missä pelaaja toimii niin kuin kentällä. Mutta sitten myös niin kuin nämä pienemmät juniorit, jotka pelaa vielä 8v8 kentällä esimerkiksi, niin sitten heidän kanssaan tehdään tosi paljon niin kuin perusteknisiä suorituksia, ja niihin sitten pyritään hakemaan toistoja eri tilanteista ja otetaan mukaan sitten myöhemmin myös vähän niin kuin havainnointia ja peliasentoja ja tällaisia niissä tilanteissa. Että erilaisia tilanteita pyritään niin kuin luomaan eri ikäisten pelaajien kanssa kyllä. Yes, joo. Mennään tällä eteenpäin. Kiitos Eeva, että päästiin seuraamaan sun harjoituksia ja jutellaan kohta vielä lisää. Joo, hyvä. Jes, lähdetään vetämään pientä skabaa tässä Eevan johdolla. Meillä on kaksi hyvin taidotonta amatöörijalkapalloilijaa, kun meidän ammattilainen joutui loukkaantumisen takia siirtyy kameran taakse. Ja vastassa meillä on kaksi tulevaa junioritähteä Eevan valmennettavaa. Minkälainen skaba me Eeva vedetään? Eli me ajateltiin vähän sellaista skabaa, että me vedettäisiin chipistä, tiputuksesta chipistä ylärimaa. Joo, ja se joka saa enemmän ylärimat osumia, niin on voitte. Jep, ja jokaisella kaksi vetoa. Okei, lähdetään katsomaan, okay, miten pärjätään. Alright. Ja skaba ei ollut kauhean tiukka, junioriosasto vei tällä kertaa voito. Jes, onneksi olkoon. Aada osui ylärimaan kerran. Meillä kävi, aika lähellä kävi muutkin pari kertaa, mutta tällä kertaa näin. Ja siinä näytettiin, että ei ole voimalaji, vaan tekniikkalaji, että ne on reenannut enemmän kuin me. Kyllä. Kiitos Eeva, että päästiin seuraamaan sun harjoituksia. Oli tosi mielenkiintoista nähdä, minkälaista sun työ on käytännössä. Ja miltä meidän amatöörien potkut näytti, oliko niissä yhtään, pystyykö meillä kehittyä enää yhtään vai onko se ihan toivoton tapaus jo? No ei kukaan ole ihan toivoton tapaus. Et kyllä siis kaikki pystyy kehittyä tosi paljon ja riippuen tietysti niinku siitä pelaajataustasta ja pelitaustasta, että missä mennään. Niin, mutta siis kyllä pystyy niinku kehittymään kaikessa, mitä siellä tehdään. Niin, mitä te treenejä näitte siinä, niin ihan jokaisessa pystyy sit siellä ne asiat oppimaan kyllä. Joo, me nähtiin, että sä harjoittelit, tai sulla oli valmennettava, oliko 12-13-vuotias tyttö Aada oli ja sitten samanikäinen poika Otto oli siinä. Kuinka paljon niin kuin erilaisten pelaajien kanssa sä työskentelet? No mä työskentelen niin kuin 5-vuotiaista lapsista, ihan pienistä, just futiksen aloittaneista pelaajista, niin sitten ammattilaispelaaja asti. Että sitten mulla käy eri ikäisiä siitä väliltä oikeastaan, että tyttöjä ja poikia. Joo. Millaista sun työ niin kuin arjessa sit on, että sä pidät niin kuin yksilöharjoituksia, käytkö myös sit niin kuin joskus joukkueiden mukana, ootko ja missä sun mainitsit myös, että sun teet töitä myös Espanjassa ja tälleen kerro vähän laajemmin siitä mitä kaikkea teet. Joo, eli siis no yksilövalmennuksia mä teen joka päivä. Joo. Ja sitten mulla töissä oleva Dali Meller myös tekee yksilövalmennuksia joka päivä. Ne kuuluu ihan tällaiseen meidän arkihommiin, mutta sitten mä oon ollut 2016 vuoden, mä olin HJK-miesten liigajoukkueen kanssa heidän niin kuin harjoituksissa ihan normaalisti siellä mukana. Valmensin siellä niitä pelaajia ja sitten mä oon valmentanut parissa muuskin veikkausliiga seurassa ja sitten me tehdään leirejä
Meillä on 3 päivän potkutekniikkaleirejä, jos pelaaja pystyy sinne tulla imeä tietoa ja taitoa ja oppia mukaan. Ja sitten niitä me tehdään aika paljon ympäri Suomea, mutta Eerikkilän urheiluopisto on tietysti valtaosa niistä. Että tämmöistä on niinku se meidän niinku normaali arki. Mutta sitten Espanja joo, mä siellä valmennan myös nyt semmoisella Teknifutbol on se seura, missä mä valmennan. Ja Salon jalkapallokeskuksessa. Ja se itse asiassa se juttu on nyt tässä kestänyt noin 1,5 vuotta suurin piirtein, kehittynyt koko ajan ja nyt sitten tänä keväänä mä olin siellä 1,5 kuukautta ja nyt sitten syksyllä meidän 8 kuukaudeksi ja siellä sit mulla käy siellä niin valmennuksessa käy sekä espanjalaisia pelaajia että sitten myös voi olla joistain muista maista. Että vähän eteenpäin aiheessa takaisin naisfutikseen. Mua vielä yksi juttu kiinnostaa, sanoit, että niinku harjoitusväliä, että vaikka kuukausittain harjoittelet jonkun kanssa, että onko se, sekin vaihtelee varmaan niinku yksilön mukaan, että onko se kuukausittain vai viikoittain niin kuin sun kanssa valmennus ja mikä olisi sun mielestä niin kuin optimi tietynlaisille pelaajille, kuinka usein niitä esimerkiksi sun kanssa kannattaisi harjoitella, että se kehitys no yleensä niin kuin nämä junioripelaajat, niin mä ihan sen takia he käy niin kuin yleensä kerran kuukaudessa harjoittelee, jotta heille jää siinä välissä omatoimista harjoitteluaikaa. Ja ne tekniset asiat, mitä siellä kentällä tehdään, niin se tavoitteenahan on tietysti se, että se pelaaja saa mukaansa sit sellaisia työkaluja, joita hän pystyy sit niinku omalla ajalla työstämään harjoitusten jälkeen, harjoitusten välissä. Junioreilla on niinku tosi paljon sitä omatoimista aikaa myös tehdä niitä asioita. Et siinä pyritään niinku siinä harjoituksessa antamaan työkaluja sitä varten, jota sä pystyt itse sit niinku parantamaan ja käyttää hyväksi. Et sen takia niin kun se on, että monesti sit saatan tehdä jotain uutta teknistä asiaa seuraavassa kuussa taas niiden kanssa ja nähdä, että miten on niin kun tehnyt sitä aiempaa ja toimiiko se jo. Jos se toimii hyvin, niin sitten päästään taas asiassa eteenpäin ja näin. Se on niin kun lähinnä se, että siinä jää niin kun oma toimista aikaa ja myös aikaa sitten niin kun opetella sitä, mitä siellä harjoituksessa on tehty. Ja mennään eteenpäin ja palataan takaisin naisten futikseen. Viime viikonloppuna oli tosi iso viikonloppu naisten ja tyttöjen jalkapallossa, oli Study Cup ja naisten kapissa oli myös finaali tuolla Töölössä. Me tavattiin Study Cupissa AC Milanin helmaripelaaja Noora Herum. Käydään katsomaan pätkä Noora haastattelusta. Miten sä näet noissa naisten nyt tämän kisoissa, niin semmoiset suuret suosikit sun mielestä niin voittaa? No kyllä se kotiemäntä Ranska, mutta itse sanon kuitenkin, että Englanti, että niillä on tosi kova joukkue. Sitten tulee tietysti jenkit ja kyllä on niin kuin, mä en tiedä, vaikea sanoa, mutta mä uskon siihen, että Englanti voittaisi, mutta jotenkin huomaa myös sen, että niin kuin se taso on noussut, että ei enää ole se jenkit vaan tai että on yksi vaan, Martta on paras pelaaja, vaan että on monta hyvää yksilöä ja monta hyvää joukkoa, että tulee tosi tiukat ja jännät kisat. Niin, ensi kisoissa sitten Helmarit mukana. Kyllä, todellakin. Sitten sutkin siellä pelaa. No niin, siinä nähtiin siis Nooran haastattelusta pieni pätkä. Naisten MM-kisat on siis käynnissä. Olette seurannut, minkä verran olettekaan nyt seurannut, mutta kuitenkin uskon, että olette. Niin Noora tuossa mainitsikin, että hän nostaa isäntämää Ranskan sekä Englannin tämmöisiksi suuriksi mestarisuosikeiksi. Ketä te nostatte sellaiseksi niin kuin suuriksi mestarisuosikeiksi? Mennäänkö saman linjalla? No, kyllä mä aika noin samat, mutta kyllä mä luulen, että jenkit on esimerkiksi sellainen, joka on kyllä tosi kova. Ja toivon, että sieltä niin kuin pohjoismaista vertakin saisi sinne niin kuin kärkeen, mutta kyllä mä uskon myös, mä tykkään myös silleen, Ranska on kyllä aika vahva. Että, joo, mulla on oikeastaan ne samat, että ne on nyt ollut, niin kuin olisi aina kiva toivoa, että sieltä nousisi sellainen joku musta hevonen, ja varmasti nouseekin, mutta se on ehkä vielä ollut ainakin helpompi ehkä naisissa. Niin kuin tasoerot saattaa olla vielä suuremmat, mitä ne on ollut miesten kisoissa, niin sieltä on ehkä helpompi ennustaa niitä, ketkä tulee pärjäämään, niin on myös just samalla linjalla, että Ranska ja jenkit ja Englanti ja Saksa. No joo, Saksalla on kyllä tosi paljön nyt nuorentunut jengi, että saa niin kuin nähdä, mutta sitten taas mäkin toivoisin, että sieltä vaikka esimerkiksi Ruotsi nousisi niin kuin haastamaan näitä suuria maita. Siinä oli erittäin hyvin juttu naisten jalkapallosta ja potkutekniikasta muusta. Kiitos tosi paljon, että pääsitte molemmat paikalle. Kiitos teille. Kiitos, hyvä tulla. Yes, ja Napitellellä kiittää ja Kaupunki TV:lle kiitos. Palataan Astialle. Moro moro. Bye! Hyvä. Se meni hyvin.